Tervetuloa kanavalle. Tänään on helluntaipäivä ja olemme tässä koolla Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Mitä Jeesus tarkoittaa niillä sanoilla, jotka hän sanoo Johanneksen evankeliumissa luvussa 16? Mutta minä sanon teille totuuden, teille on hyödyksi, että minä menen pois. Ellen mene, ei puolustaja voi tulla luoksenne. Mutta mentyäni pois minä lähetän hänet luoksenne, ja hän tulee ja paljastaa, että maailma on väärässä. Hän paljastaa, mitä on synti, mitä vanhurskaus ja mikä tuomio. Miksi Jeesus sanoo, että on parempi teille, että minä menen pois, jotta puolustaja voi tulla teidän luoksenne? Kuka on tämä puolustaja ja mikä on hänen tarkoituksensa meidän elämässä ja meidän pelastuksemme kannalta? Monet seurakunnassa sanovat, että he ovat Kristuksessa, mutta heillä ei ole pyhää henkeä. Mitenkään voi olla mahdollista, että on Kristuksessa, vaikka ei ole pyhää henkeä? Onko näin, että kaikilla kristityillä ei ole pyhää henkeä elämässä? Jos me katsotaan, mitä Jeesus sanoo esimerkiksi Matteuksen evankeliumissa luvussa 7. Ei jokainen, joka sanoo minulle, Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan. Sinne pääsee se, joka tekee taivaallisen isäni tahdon. Monet sanovat minulle sinä päivänä, Herra, Herra, sinun nimessäsihän me profetoimme, sinun nimessäsi me karkoitimme pahoja henkiä ja sinun nimessäsi teimme monia voimatekoja. Mutta silloin he saavat minulta vastauksen, en tunne teitä, menkää pois minun luotani, vääryyden tekijät. Näistä Jeesuksen sanoista me voidaan nähdä, että ei kaikki, jotka palvelevat Herraa, niin kaikkia Jeesus ei kuitenkaan tunne. Ja sen takia olisi hyvin tärkeää, että me tiedetään, että kuka on Pyhä Henki. Ja vielä tärkeämpää on se, että Pyhä Henki tuntee meidät. Ei niin, että me tunnetaan ehkä opillisesti, mutta että meillä on henkilökohtainen suhde Pyhän Hengen kanssa. Koska tässä Jeesus sanoi näissä sanoissa, että en koskaan tuntenut teitä. Se ei ole niinkään, että onko ne meidän työt tai teot, jotka meidät tekee Jumalalle tutuiksi, vaan se on jotain muuta. Se on henkilökohtainen suhde Jumalan kanssa. Monet seurakunnassa sanoo, että he tuntevat Jeesuksen, mutta kyse ei ole siitä, että tuntevatko he Jeesuksen, vaan kyse on siitä, että tunteeko Jeesus heidät. Mutta miten me voitaisiin välttää meidän elämässä se ratkaiseva virhe, että Jeesus ei tunne meitä? No siitä varten hän on lähettänyt Pyhän Henkensä. Ja ilman Pyhää Henkeä on mahdotonta tuntea Jumalaa, koska kukaan voi tuntea Jumalaa, ellei Jumala hänelle itse ilmaise. Ja miten hän se ilmaisee Jeesuksen aikaa? Jeesus ilmaisi sen itse todistamalla itsestä ja isästä. Mutta tänä aikana, kun hän on lähtenyt pois meidän luotamme ja istuu Jumalan oikealla puolella, hän on lähettänyt meille puolustaja, auttaja, totuuden hengen, Pyhän Hengen. Ja Pyhä Henki todistaa ja kirkastaa Kristusta. Haluan lukea vielä muutama kohdan Raamatusta. Johanneksen evankeliumista luvusta 4. Tämä samarialainen nainen Sykarin kaivolla ja kohtaa Jeesuksen ja Jeesus puhuu hänelle. Tulee aika, ja se on jo nyt, jolloin kaikki oikeat rukoilijat rukoilevat Isää hengessä ja totuudessa. Sellaisia rukoilijoita Isä tahtoo. Jumala on henki, ja siksi niiden, jotka häntä rukoilevat, tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Ajatellaan näitä Jeesuksen sanoja vähän tarkemmin. Tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Täytyy olla pyhässä hengessä. Jeesus sanoo, että mehän tunnetaan Jeesus nimellä Immanuel, Jumala kanssamme.
ja kun meillä on 2 tai 3 on koolla Jeesuksen nimessä, siellä hän lupauksensa mukaan lupaa olla heidän keskellään. Mutta se ei riitä, että Jumala on meidän kanssamme. Jumala on kaikkien uskovien kanssa. Pyhä Henki on kaikkialla ja meidän ei tarvitse lähteä etsimään Jumalaa johonkin erityiselle vuorelle tai temppelille, vaan Jumala on aina saavutettavissa. Hän on kaikkialla läsnä. Hän on kaikkien kanssa. Immanuel, Jumala kanssamme. Mutta kyse ei ole siitä, että onko Jumala jonkun kanssa vai eikö ole, vaan kyse on siitä, että keissä Jumala on. Ei siinä sanota, että Jumala meissä, vaan Jumala kanssamme. Ja tässä on se ratkaiseva ero, mitä meidän pitää saada aikaan, mitä kristityn pitää saada aikaan omassa elämässään. Saada se yhteys Jumalaan. Jumala tekee sen tien, mutta meidän on kuljettava se tie. Eli Pyhä Henki ei ole kaikissa kristityissä, mutta miten Pyhä Hengen voi saada omaa elämää? No sekin selviää Raamatusta. Meidän tulee etsiä ja tavoitella ja uudistua mieleltämme Kristuksen mielen kaltaisuuteen. Meidän pitää opetella ajattelemaan ja arvioimaan asioita Jumalan sanan mukaan. Koska ei riitä, että me tunnustamme vai uskomme. Se uskon pitää näkyä myös muutoksina meidän elämässä. Uskon pitää näkyä tekoina, koska jokainen tuomitaan hänen tekojensa perusteella, ei sanojen perusteella, vaan tekojen perusteella. Näin sanotaan muun muassa ilmestyskirjassa. Siis Jumalan valtakunta ei ole vain sanoja, vaan se on voima. Esimerkiksi kun Luukkaan evankeliumissa luvussa 24, mitä sanotaan Jeesus nasaretilaisesta? Se mies oli tosi profeetta, voimallinen sanoissa ja teoissa, sekä Jumalan että kaiken kansan edessä. Oli monia Kristuksen aloittamia liikkeen kaltaisia liikkeitä siihen aikaan, mutta ne kaikki tuli ja meni loppu, mutta ainoastaan se, minkä Jeesus aloitti sen liikkeen, niin se jatkuu yhden tänä päivänä. Koska Jeesus todisti, että hän on Jumalasta sillä, että hänessä näkyivät Jumalan teot. Ja näkyykö meidän elämässä Jumalan teot? Pääseekö Pyhä Henki tekemään asioita meidän oman elämän kautta, meidän kauttamme? Koska meidän kuuluu tavoitella. Osa kristityn elämää on, että meidän kuuluu tavoitella. Ja mitä meidän kuuluu tavoitella? Sanotaan hebrealaiskirjassa luvussa 12. Tavoitelkaa rauhaa kaikkien kanssa ja pyrkikää pyhitykseen, sillä ilman sitä kukaan ei ole näkevä Herraa. Eli kristityn pitää pyrkiä pyhitykseen, pyhyyteen, kasvaa Jumalan kaltaisuudessa, uudistua mieleltään, siirtyä pois maailmasta ja jättää maailma taakse ja siirtyä siihen, mihin Jumala meitä kutsuu. Se ei ole ihmiselle itselleen mahdollista, mutta koska meillä on auttaja Pyhä Henki, se on mahdollista. Näin sanotaan, että Pyhä Henki on tullut osoittamaan, mikä on synti ja mikä on vanhurskaus. Ja kirkastamaan Kristuksen. Kuka on Kristus? Jeesus sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Pyhä Henki siis osoittaa, että mikä on se tie, jota kristityn pitää kulkea. Kun me kuljemme sillä tiellä, me opimme tuntemaan totuuden. Ja totuus, sanotaan totuudesta, että te opitte tuntemaan totuuden ja totuus tekee teidät vapaaksi. Siinä ei sanota, että te opitte tuntemaan armon ja armo tekee teidät vapaaksi. Kukaan ei kristiusko historiassa ole vapautunut armon kautta, vaan Jeesuksen sanojen mukaan te opitte tuntemaan totuuden ja totuus tekee teidät vapaaksi. Kun ihminen on vapautunut vanha luontonsa vallasta, hän voi elää sitä elämää, jonka Kristus on tarkoittanut hänelle. Jeesus sanoo, minä olen tullut antamaan elämän ja elämän yltäkylläisesti. Ja se on se 3. kohta, mitä hän sanoo itsestään. Minä olen tie, totuus ja elämä.
tästä me nähdään, että taas kerran Jeesus sanoi, että minulla on tie ja totuus. Hän ei sano, että minulla on tie, armo ja elämä. Hän on tie, totuus ja elämä. Jumala on henki ja siksi niiden, jotka häntä rukoilevat, tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Meidän pitää rukoilla Jumalaa hengessä, eli pyhässä hengessä ja totuudessa, Kristuksessa. Mutta me ei voida olla Kristuksessa, jos ei me hyväksytä totuutta. Ja jos ei me hyväksytä totuutta, niin pyhä henki ei voi olla meidän kanssa ja meissä. Kelle Jumala sitten antaa pyhän henkensä? Me nähdään se monessa kohtaa Raamatussa, mutta otamme tästä esimerkiksi yhden kohdan apostolien teoista luvusta 5. Jumala on, koska pyhä henki on todistaja, hän todistaa Kristuksesta. Jumala on korottanut hänet oikealle puolelleen ruhtinaaksi ja pelastajaksi, johdatakseen Israelin kääntymykseen ja antaakseen sille synnit anteeksi. Me olemme kaiken tämän todistajat, samoin pyhä henki, jonka Jumala on antanut niille, jotka häntä tottelevat. Tässä sanotaan, että ne, jotka on tottelee. Samoin pyhä henki, jonka Jumala on antanut niille, jotka häntä tottelevat. Eli ihminen alkaa lähteä seuraamaan Jumalaa. Alkaa totella, mitä pyhä henki ohjaa tekemään. Ja miten tämä suhteutuu näihin Jeesuksen sanoihin? Ei kaikki, jotka sanovat minulle Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan. Sinne pääsee ne, jotka tekevät taivaallisen isäni tahdon. Tässä on hyvä yhtymäkohta näihin. Eli kaikki lähtee siitä, että kuuliaisuudesta. Ollaan kuuliaisena mille? Jumalan sanalle. Jumala näkee sen, että kuka haluaa noudattaa hänen sanansa. Ei se tarkoita sitä, että me ollaan kykeneviä noudattamaan tai me pystyttäisiin täydellisesti noudattamaan Jumalan sanaa. Ei ollenkaan. Meidän liha ja meidän vanha luonto taistelee Jumalan sanaa vastaan. Koska sanotaan, että Jumalan sanat ovat henki ja liha, ihmisen vanha luonto, on sodassa henkeä vastaan. Kuinka ihminen silloin voisi noudattaa Jumalan sanaa? Tämä on meidän ongelmallinen tilanne, missä me ollaan. Mutta kun me tullaan uskoon, niin Jumala näkee, että kuka haluaa yrittää, kuka haluaa omasta luonnosta huolimatta etsiä Jumalan sanaa ja Jumalan tahtoa. Ja niille, jotka pyristelee ja ponnistelee, joka kilvoittelee tässä asiassa, niille Jumala lupaa antaa pyhän henkensä. Jumala näkee, että tämä ihminen yrittää ja sitä hän haluaa auttaa, koska ei Jumala ole jättänyt meitä orvoiksi. Jos ihminen sydämessä haluaa tehdä oikein ja haluaa tehdä Jumalan tahdon, niin ei Jumala jätä sitä ihmistä omien ponnistelujen varaan, vaan hän antaa sille henkilölle oma henkensä, pyhä hengen, auttamaan ja antamaan se voima. Ja Jumalan pyhän hengen mukana tulee se voima tehdä se Jumalan tahto. Siksi Raamatussa sanotaan esimerkiksi Korinttilaiskirjeen 1. luvussa, ei Jumalan valtakunta ilmene vain sanoina, vaan se on voima. Toisessa käännöksessä sanotaan, sillä Jumalan valtakunta ei ilmene puheina, vaan voimana. Sillä, jolla pyhä henki on myös Jumalan voima toteuttaa Jumalan tahto. Se ei riitä, että me tunnustetaan, että Jeesus on Herra ja tehdään asioita hänen nimensä voimalla, niin kuin ne monet kristityt ja Jumalan seuraajat, jotka sanoo Jeesukselle sinä päivänä, että sinun nimessä me profetoimme, sinun nimessä me karkoitimme pahoja henkiä ja teimme monia voimatekoja. Mutta se ei riitä, ne asiat voidaan tehdä Jumalan nimen voimalla. Mutta Jumala etsii henkilökohtaista suhdetta ihmisen kanssa. Mutta se kaikki lähtee siitä, että ihminen lähtee toteuttamaan ja tekemään sitä, mikä on Jumalan tahto. Me nähdään se ensimmäiseksi ihan, kun avataan Raamattua. Mitä asioita meidän ei pidä tehdä, mitä asioita meidän pitäisi tehdä.
Sopiiko kristityn puhua pahaa toisista? Kuuluuko meidän tuomita toisia? Kuuluuko meidän olla ylpeitä? Kuuluuko kristityn varastaa? Kuuluuko kristityn vihata? Nämä ovat asioita, joita kristityn pitää luopua. Se ei ole helppoa, mutta jos me lähdetään yrittämään sitä, Jumala näkee kaikkien sydämet. Ja hän lähettää sille henkilölle, joka yrittää, hän lähettää Pyhän Henkensä avuksi. Ja siksi Jeesus totisesti, kun hän sanoo, että on parempi teille, että minä menen pois, että puolustaja ja auttaja, Pyhä Henki voi tulla teidän luoksenne ja auttaa näissä asioissa. Älkää tehkö virheitä tämän asian suhteen. Nämä sanat, mitä Jeesus sanoo, ne on vakavia ja tärkeitä asioita. Jos me uskotaan Jeesukseen, että Jeesus on se Raamatun Jumala, meidän on syytä ottaa myös hänen sanansa hyvin vakavasti. Ja toisaalta, jos Jumala jotain käskee, niin eihän se ole koskaan ollut meille miksikään haitaksi. Koska Jumala on absoluuttisen hyvä, häneltä tulee vain hyviä asioita. Jos Jumala sanoo tehdä jotain, niin se tarkoittaa sitä, että Jumala haluaa siunata sinua jollain. Älä pelkää yhtään, vaikka se ehkä joskus tuntuu ikävältäkin. Jos Jumala sanoo meille jotain tehdä, niin sen kannattaa uskaltaa tehdä. Koska sen seurauksena on hengen hedelmä. Mikä onkaan hengen hedelmä? Se on Galanttilaiskirjeen 5. luvussa. Voidaan lukea, että hengen hedelmä ovat rakkaus, ilo, rauha, kärsivällisyys, ystävällisyys, uskollisuus, hyvyys. Kaikki nämä 9, se on hengen hedelmä. Ja kukapa ei haluaisi näiden asioiden lisääntyvää omassa elämässä. Mutta meidän vanha luonto on se, joka ei näitä halua ja haluaa toimia näitä vastaan. Meidän vanha luonto on se, joka epäilee ja on epäuskoinen. Mutta Jumala haluaa antaa meille uskoa ja kasvattaa meidän uskoa, ihan niin kuin hän kasvatti Abrahamin kohdalla Abrahamin uskoa niin, että hänestä tuli lopulta Abraham. Tai niin kuin hän kasvatti Mooseksen uskoa, tai niin kuin hän kasvatti Pietarin uskoa. Tämä sama teema kulkee läpi Raamatun. Ja näinhän sanotaan, että Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Niitä asioita, mitä hän teki, oli sitten vanhan testamentin aikaan tai uuden testamentin aikaan, niitä hän tekee myös tänä päivänä. Eihän Jumala ole lopettanut työtään, vaan yhä edelleen haluaa kasvattaa niitä, jotka haluaa kasvaa. Jumala on totisesti antanut meille vapaan tahdon ja me voidaan valita, mitä me meidän elämällään tehdään. Jumala on myös antanut meille elämä ja meille oma valtuuden. Se on aika iso lahja, että Jumala on antanut meille valtuuden päättää, että mihin me käytetään se elämä, jonka hän on antanut. Muista, että Jumala ei ole jättänyt meitä orvoiksi, vaan hän lupaa auttaa niitä, jotka hänen puoleensa kääntyvät. Rukoillaan vielä tähän videon loppuun. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että sinä olet lähettänyt meille Pyhän Hengen, auttaja, puolustaja, totuuden hengen, Herran Pyhän Hengen. Kiitos, että autat meitä oppimaan tuntemaan totuuden. Kiitos, että autat meitä kulkemaan sillä tiellä. Ja kiitos, että puolustat meitä. Me käännymme nyt sinun puoleesi ja rukoilemme, että me saisimme olla niitä todellisia Jumalan palvelijoita, jotka palvelevat Isää hengessä ja totuudessa. Hengessä, Herrassa, Pyhässä Hengessä, Jumalassa ja totuudessa, Jeesuksessa, Kristuksessa. Auta meitä, että me sinä päivänä kuulisi niitä sanoja, että en koskaan tuntenut meitä. Vaan auta, että me eläisimme sinun tahtosi mukaan ja olisimme kuuliaisia sinulle, koska niille, jotka tottelevat sinua, heille sinä annat Pyhän Hengen sinun sanasi mukaan. Me tuomme tämän lupauksen sinun eteesi ja rukoilemme tätä asiaa Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä.